No niin, täällä ollaan menossa Kom-nimisen kaupunkiin ja istutaan bussissa. Bussi just lähti ja meillä on tämmöiset eväät, eli jokainen saa täältä bussista tällaisen pienen paketin, missä on jotain juttuloita. Mitä nää on? Ei mitään haju, jotain keksejä, sitten tommonen muki löytyy ja jotain kummallisuuksia. Aika siistiä muuten, että tähän hintaan sisältyy tämmönen. Ja sit saa vielä tämmöstä mehua. Mulla on kans oma paketti tossa jemmassa vielä toistaiseksi, mutta tää on tosiaan aika tämmönen kiva bussi. Tässä on aika paljon tilaa. Ja hyvin mahtuu. Oikein kiva juttu. No niin, tältä näyttää tää Kom. Tää ei ole mikään sen kummoisempi kaupunki. Se, että tää on uskonnollinen, niin ei oikein näy millään tavalla, paitsi että täällä on enemmän pukeutuneita naisia. Pukeutuneita tarkoitan siis itsensä peittäneitä. Ja mä tietysti herätän pikkasen hilveyttä, koska mun vaatetus ei ole tarpeeksi peittävä. Mutta itse asiassa mä en herätä niinkään paljon huomiota, kun taas Anton, joka on aika vaalea. Et mä kuulemma meen aika hyvin paikallisesta naisesta, niin kuin Ali Retsä sanoi eilen, niin et musta ei huomaa, että ainoa mitä musta huomaa, niin että mä oon vaan tämmönen huonosti käyttäytyvä nainen. Mutta tällaista. ای وجود دستی برات خلاق علی ای وجود دستی برات خلاق علی ای اولان جان شکا شان عظیم در کدر صاحب عقل ریان یا فاطمه ای وجود نصیب مرات خلاق علی ای اولم جوان ای اولم دارای جان مشان شتاب شهر Kata Icia, Anton.